Henkka täällä taas, moro ja tervetuloa Henkan maailman YouTube-kanavalle, rakkaat ystävät ja katsojat. Taimaassa on ehdottomasti paras tapa niin turistille kuin paikallisillekin liikkuu mopolla, olla niin sanotusti takseista ja muista kulkuvälineistä vapaana, niin tänään mä kerron teille 5 parasta vinkkiä siihen, että miten se mopovuokraaminen ja se käyttäminen täällä Taimaassa helpoiten onnistuu. Ja jos haluat nähdä lisää reissuvinkkejä ja reissuvideoita, niin alhaalta löytyy punainen tilannappula. Ota siitä kanavatilauksia ja liity matkalle mukaan. Ei muuten maksa yhtään mitään. Eka steppihän meillä on tietenkin vuokraamon valinta. Mopovuokraamoita varsinkin turistikeskuksista löytyy melkein joka nurkalta. Mutta se mitä suosittelen tekemään on se, että kun harkitsette mopovuokraamista, niin kurkatkaa ainakin sen verran niitä esimerkiksi Google Mapsista mestan arvosteluja, että siellä ei ihan hirveästi ole kirjoituksia, että huijaus, koska valitettavasti mopojenkin kanssa täällä huijauksia tapahtuu. Niistä kerron kohta lisää. Sitten kun olette sen sopivan mopovuokraamon löytänyt ja menette sitä mopoa sieltä itsellenne hakemaan, niin oman oikeusturvanne vuoksi ja ette varmasti tule huijatuksi, muistakaa sekä kuvata että videoida. Mopo ympäriinsä. Ihan vaan pelkästään sen takia, että jos siinä on valmiina jo jotain vaurioita, niin jos teitä yritetään rahastaa sen jälkeen, kun te palautatte mopon vanhoista vaurioista, niin pystytte niillä kuvilla ja videoilla sitten osoittamaan, että te ette ole niitä vaurioita siihen aiheuttanut, vaan ne on siinä ollut jo valmiina. Ja älkää ikinä, jos vuokraamo pyytää teiltä alkuperäistä passia pantiksi, niin älkää ikinä jättäkö passia pantiksi. Elikkä mopon pantti, sanotaan 2-3000 patia käteistä ja passin kopio täytyy riittää. Muuten suosittelen vaihtamaan paikkaa. Ja liikenteessä toimimisesta täällä sen verran, että jokaiselta moottoripyöräilijältä koskee kaikkia 2-pyöräisiä koosta riippumatta täältä Haimaassa. Elikkä skootteri ja kaikki siitä ylöspäin. Vaaditaan kansainvälinen moottoripyörän ajokortti, joka täältä meikäläiseltäkin löytyy. Täältä näin voi Autoliitosta hakea tommosen. Totta kai luonnollisesti vaatii myös, että on Suomessa moottoripyörän ajokortti. Ilman sitä, jos ajatte ja joudutte onnettomuuteen, se maksaa aika paljon rahaa. Paikalliset vakuutukset ei korvaa mitään, eikä välttämättä oma vakuutusyhtiö myöskään. Jos joudutte poliisin ratsiaan ilman kansainvälistä moottoripyörän ajokorttia, niin sakko voi olla jopa 2000 patia. Muistakaa aina myös käyttää kypärää, kun mopoilette. Totta kai oman turvallisuuden takia, mutta myöskin sen takia, että se kuuluu täällä myöskin tieliikennelakiin. Vaikka näkee sitten paljon jengiä ajelemassa ilman kypäriä, niin se voisi tuntua lomalla ihan kivalta, niin älkää te tehkö sitä. Taas kun menette poliisin ratsiaan, niin se maksaa rahaa. Jos joudutte onnettomuuteen, se voi maksaa teidän hengen. Ja kolmas homma. Vaikka tuntuisikin siltä, että olisi tosi kiva ajella ilman paitaa, aurinko paistaa ja näin, niin älkää tehkö sitä myöskin tieliikennelaissa. Laitonta täällä, siitä tulee sakkoa ja melko kivat asfalttiihottumat, jos sattuu pannu tulemaan. Elikkä pitäkää paidat päällä, kun ajelette mopolla ja käyttäkää muutenkin sitä tervettä järkeä siinä hommassa. Ja viimeinen homma, mikä on tärkein, minkä mä haluaisin tulla tänne paloasemaan eteen tälleen symbolisesti kuvaamaan. Elikkä jos ette ole ikinä ajanut moottoripyörällä tai mopolla, vasemman puolen niin liikenne ei ole tuttu, tai olette muuten vaan epävarmoja liikenteessä, niin Taimaa ei ole oikea paikka tulla mopolla harjoittelua ajamaan. Elikkä jos joku näistä kohdista on yhtään epävarmaa, niin en suosittele vuokraamaan edes skootteria Taimaassa. Taimaan liikennehän on tosiaan yksi maailman vaarallisimmista, ja täällä kuolee tosi paljon ihmisiä liikenteessä päivittäin. Että jos on ajo epävarmaa, niin suosittelen käyttämään muiden henkilöiden kuljettamia kulkuneuvoja siinä vaiheessa. Kiitoksia videon katsojille. Kertokaa kommenteissa, mitä olitte videosta mieltä. Ja jos haluatte nähdä lisää reissutipsejä ja vinkkejä jatkossa, alhaalta löytyy punainen tilannappula. Ottakaa kanava tilaukseen. Ei maksa mitään. Antaa mulle lisää motivaatiota tehdä videoita. Kiitoksia katsomisesta. Toivottavasti tästä on mahdollisimman monelle apua. Ja me nähdään tulevien videoiden parissa. Se on moikka.